Terve! Olen Julle ja tänään tarkoituksena asettaa Gretschin G5700 Lapsteeliin Duesenbergin tämmönen multibenderi. Ja tässä on nyt sitten vähän kaikkea mitä asiaan tarvii. Silmälasit totta kai pitää nähdäkin jotain. Uudet kielet. Itse benderi. Eli tässä on kysymyksessä tämmönen tallahässäkkä, jolla pystytään simuloimaan pedalstiili soundia. Ja tää on tarkoitus asentaa nyt tän G5700 oman tallan tilalle. Eli puretaan tuosta vähän kamaa pois ja katsotaan, istuiskohan tää tonne jotenkin järkevästi. Lasit päähän, niin näkee jotain. Sitten ei muuta kuin onnea valitsemallanne tiellä. Katsotaan mitä tästä tulee. Dori. Sehän irtoaa sieltä natisti. Noin. Sen näköistä. Eli tosiaan tää olisi tarkoitus nyt saada sillä tavalla asennettua, että tää tallan mitta on sama tänne satulaan myös sit, kun mä oon asentanut tän benderin tohon. Elikkä käytännössä nyt sitten meidän täytyy mitata tuo etäisyys tästä tänne. Mä ajattelin mitata se myös tästä mikin syrjästä ja katsoa, että onko toi mikki suorassa ja sit katsoa, että mä saisin tuohon tehtyä sellaisen sapluunan, jolloin sen saisi niin kuin helposti oikealle kohdalleen. Ja nyt sitten vielä yksi juttu, että tietysti sivuttaissuunnassakin tämä nyt näyttäisi olevan, tämä on niin kuin aavistuksen leveämpi, mutta kielet kulkee riittävän samassa kohdassa. Eli mittausta. Benderissä on säädöt eli pystytään liikuttaan tallapalaa tuossa edestakaisin ja sen korkeutta pystytään säätämään. Korkeus toki kannattaa katsoa, jos johonkin muunlaiseen. Tähän Gretchiin, niin tää on 11 milliä korkea tää multibenderi ja tää vanha, mikä tässä on, niin se on aika tasan 10 milliä, eli tää on millin korkeampi. Sitten ei muuta kuin kielet veke ja katsomaan paikkaa. Ja vaan ruvetaan tuosta katkomaan nuo kielet pois kuleksimasta eestä. Otetaan tuosta pari kerrallaan noin. Sitten vaan nämä täältä sitten pujotellaan noin tuolta pois. Reiästä näähän jää tonne sitten ton uuden tallan alle nämä reijät, eli ne ei tule enää käyttöön sitten. Okei, sitten ajattelin tehdä sellaisen homman, että laittaa tähän vähän tätä merkkausteippiä, että saadaan ensinnäkin merkattua toi sivuttainen kohta, mutta myös toi tallan paikka. Niin menee vähän iisimmin sitten toi. Nui.
Sitten ei muuta kuin tällä pois. Täällä on maadotus. Eli maadotus pitää tulla sitten myös tietysti koskemaan tätä, maadottamaan tää talla. Niin tää vanha talla, niin tää on just se 10 milliä, eli tää kelpaa meille sapluunaksi. Eli mä laitoin tuohon noin merkit, niin kun tän työtää tätä mikkiä vasten, niin merkit on täsmälleen kohdallaan. Tää on nyt siinä paikallaan ja merkeissä on noin on kohdallaan, niin sitten vaan merkataan noin. Merkataan noin 4 reikää tosta, niin nämä nyt itse asiassa voi kyllä porata tosta. Seuraavaksi sitten täytyy merkata, kuinka syvä reikä pitää olla. Sitten on tosta merkkausteippiä vähän sen ja katsotaan sillä. Noin. Ja sitten ruuvi. Tää ruuvin mitta on laitetaan merkki, ettei porota turhan syvälle, eli ruuvin mittaiset reijät riittää. Merkataan 2 millisellä terällä. Reijät saisi porota suht koht suoraan, niin tulee tallakin sit suoraan. Mä poraan nää tästä nyt sit saman yksin tein nää reijät. Eka. Siellä on siistit reijät. Sitten voidaan ottaa mittalaitteet pois. Näitä ei tarvita enää. Mitat on saatu ja reijät on porattu. Tsekataan, että ruuvit on minkälaisella päällä. Näyttäisi olevan pH1. Eli niillä sitten ruvetaan kiristelemään. Ruuvit paikoilleen. No niin, se multibänderi olisi nyt sitten asennettuna tässä ja kaikki ruuvit on laitettu paikalleen ja kiristetty ja vielä olisi jäljellä sitten kielittäminen. Tämä multibänderi toimii sekä ylöspäin että alaspäin venyttävänä, eli jos halutaan käyttää alaspäin venytystä, niin sitten pitää laittaa tämmöiset jouset sinne tonne väliin, jolloin se sitten kielet tulee silloin tästä yläpuolelta, tämän bänderin yläpuolelta, ja silloin jos venytetään, niin silloin se on tonne takaa tulevat nuo kielet. Eli mulle nämä tulee nyt niin kuin venytysmoodiin, niin mä en tarvi näitä. Ne voi laittaa tonne odottamaan parempaa hetkeä sitten heille. Mutta tästä sitten kielitys ihan normaali homma, eli kielet pujotetaan tuolta
Täällä on 2 tommoset rullat, paitsi näissä paksuimmissa kielissä, eli eestä päin lähettäessä, niin kuin normaalikitarivireessä, niin täällä ei ole noita laakeroituja rullia, mutta kaikissa muissa noissa 4 ylimmässä kielessä on. Tosiaan jännä homma, että toi oli suunniteltu niin, että ton penderiakselin alta ei mahukkaan toi kielen pää menemään, joten mä joutuu nyt niinku pujottelemaan tästä toista kautta. Yllättävän haastavaa saada nämä kielet tuolta rullien alta, mutta varmaan tähän löytää aikanaan sitten tekniikan, millä sen sinne helpommin saa. Homma on nyt valmis. On tehty uusi penderi on asennettu ja se on siinä viritetty. Ja viritetty myös nämä penderikampeen nämä äänet, eli siellä on koko sävelaskel tuossa A-kielessä ja sitten puolisävelaskelta fissessä. Ja ideahan siis on se, että näillä pystyy tekemään sitten sointuja niin kuin pedal-stiililläkin. Joo, eli homma toimii ja saa nähdä mitä tästä kehkeytyy, kun tämä on kiinni ja sitten ruvetaan soittamaan tällä oikeasti, niin palataan. Ehkä tehdään video tästä sitten, miten tämä edistyy tämä homma. Ei muuta kuin syksyn jatkoja ja se on moro.